No niin, poistopuhelin on sitten huolettu, se on tuossa. Ja tämä kiivetä, kun kone on vähän ylempänä, niin se nyt kytketään sitten tänne. Eli laitetaan ensiksi tuo pikaliitin kiinni. Jos ei se kyllä nyt onnistu millään yhdellä kerralla. Eli tuon mä laitan sinne kiinni. Ja sitten tosiaan tässä on takana nämä nastat. Ja sitten noilla nastoilla se painetaan tuonne takaisin reikiin, niin se pysyy sitten tukevasti toi sitten tuo pikaliitin siellä. Ja täytyy varmaan toi kaapeli tuolta vielä pujottaa mikä tuo takana, niin tuonne. Ja sitten puhelin vaan nostetaan paikalle ja sen pitäisi tuonne sisälle mennä ja naksahtaa sitten tuohon. Katsotaan, saadaanpa sitä jotain zoomia tuosta vähän. Siinä on tommonen jonkunnäköinen pikalukko. Miten sitten meisselillä vähän levitettiin oikealle päin, niin saatiin se pois sieltä. Sinne se pitäisi jotenkin varmaan sitten nasahtaa. Mä yritän tehdä tässä sitten ja katsotaan sitten sen jälkeen taas. No niin, puhelin on paikalla. Se meni itse asiassa yllättävän hyvin. Se pikaliitin nasahti sinne nätisti ja nyt en ole ihan varma, tähän liikkuu tässä. Se on niinku tosta näköinen. Mutta niinhän se oli silloin irrotettaessakin. Vaan kiinni tosta täältä toiselta puolelta. Kai se sit kuuluu olla tuonne vähän löysä. Katsotaan nyt sitten, että kun se lähtee päälle, että koliseeksi siellä. Mutta kyllä se mun mielestä aika hyvä siellä on, että ei sitä oikein paremmin kanssa saa sen. Seuraavaksi lyödään sitten tää metallilätkä takaisin tuon paikallaan ja sitten meillä pitäisi poistopuhelin olla huolettu. Sitten kasaillaan sitten sen jälkeen. Sitten taas meillä on toi pesin tuon lämmösiirtimen. En tiedä onko se ihan kuiva vielä, mutta letkutin sen oikein huolella molemmin puolin. Että se on nyt ollut tuossa muutama tunnin jo kuivumassa. Et eiköhän se sieltä varmaan voi pistää ja paikalle. Tosin jos me nyt toi tulopuhelin kanssa tänään tehdään, niin siitä voidaan ottaa omat videot sitten vielä sen jumpasta. Alright, mä pistän tän nyt kasaan. No niin, nyt on pinnat pesty kaikki. Pinnat on kaikki pesty. Vaimo siellä jotain huutelee, jotain hemmetin tärkeää varmaan. Ainoastaan tää toinen puoli, niin siellä on vähän pinttyneempää tavaraa, että jos ton nyt haluaisi oikeasti kans puhtaaksi, niin se vaatisi vähän liottamista, että sinne pitäisi ruiskia vähän jotain pesuaineita ja muita. Tässä kohtaa nyt ei jaksa. Mä haluan laittaa ton puhatimen päälle ja testata, että lähteekö äänet vai koliseeko vielä. Täytyy jatkaa. Et en mä lähde tulopuolelta nyt ennen rempaa ennen kuin mä tiedän, että toi pelittää. Alright, nyt laitetaan sitten seuraavaksi niin suodattimet paikalleen ja kenno ja silvissi. No niin, nyt on molemmat suodattimet paikallaan ja kenno paikallaan. Kennon päälle tuli tää tukilevy, jossa on hole tälle poistosuodattimelle. Se tuli imuroitua puhtaaksi. Eli suodattimia ei nyt vaihdettu tässä rempassa ollenkaan. Ei osunut puolivuotisessa kohtaan, niin pelkkä tämmönen väliputsaus. Nyt lyödään kansi paikalleen ja kone päälle ja katsotaan kuin metin käy. No niin, nyt on virra päällä ja jännitys tiivistyy. Kenno oli vähän märkä vielä. Toivottavasti se kuivuu, on lämmin kesäpäivänä ja jäätymään rupeat.
Ei ainakaan vielä kolise. Hyvältä kuulostaa. Ihan normi ääni. Eli kyllä se oli se poistopuolinen. Olihan se kyllä aika tukossa, että nyt siinä on uudet laakerit ja eikä kolise sekään siellä. Ei muuta kuin tää on nyt tältä päivänä ok ja seuraava remppa onkin sitten tulopuhaltimen laakerin vaihto.